Alkukantainen porokoiramme on löytänyt itselleen alkukantaisen paikan. Muistaakseni sovittiin, että täällä tämmöiset alkukantaiset porokoirat ei tuu sohvalle. Mites tälle sopimukselle kävi? Ei ole kuulevinaankaan. Hän näyttää hyvin tyytyväiseltä tällä sohvalla. Kuulepas, tyyppi. Pois sohvalta. Hän katsoo minua alta kulmain. Minä olen nyt sohvalla ja sinä et voi sille mitään. Sulle voi tulla yllätyksenä, että kohta otetaan niskapersoite ja lähdet sieltä sohvalta. Noniin, alas. Hops. No. No niin, äläpä hauku, sä oot ihan kohta ruokaa.